Piitu, kato tänne päin. Puhallaksä siihen? Isi puhaltaa. Puhalla. Puhalla vaan. Erski. Eikö? Näin. Puhalla. Jos tippuu veteen, niin sitten pitää puhaltaa. Hienosti, tosi hienosti. Joo, päästään veneilemään. Vautsi, osaathan sä. Vaude. Hieno. Otetaanko pois? Kyllä sä oot hieno. Isi ottaa kuva vielä. Kato, isi ottaa kuva. Isi ottaa kuva. Kato isi. Pois. Jaha, no Erski ottaa.